Mitä tässä lukee, Aapo? Mitä tässä lukee? Tule juuria. Aika vaikea. Älä vähän. Tuolla sit askarrellaan sateenkaariassa. Mitä on mun parilla? Mitä sä painoit tästä tän jälkeen? Kato. Joo, pitää kai tehdä itse. No niin, nyt en. Jee! Mä oon välillä S. Alimahdi, kato, tää on mun paras S. Tulee S koko ajan. Alimahdi, tää on mun paras S. Mulla on U ihan vaikea. Se koko aika menee poikki. Mulla on taas A-ta aina vaikea. Mä haluaisin S:n tekee, mutta se ei tule. Mä oon tehnyt. Mitähäs noin? Kato, sit jos valitsee nää pois. Tää S jää vaan vihreäksi. Painapa nyt.